viimeinen ihminen suku. Nousiko siinä ihme hitaalta tyyppeä, kaikki mikä tekee, ne tekee tosi hitaasti. Tää kertoo siitä. Anna käyntiin! Anna! Ne vaan laiskana fiilistelee, ja niillä palaa koko päivä, kun ne kukkailee. Eiks ne tiedä, että kaiken saa valmiina marketista? Ei tarvi säätää ja ei tarvi tehdä mitään. Ei tarvi säätää ja maustaa ja maistellaan.